Morjes, minä tää. Ei mitään, että on sellainen tilanne, katsoi, että tuota, niin... Mä kanssa tulossa, niin... Laskukiirrossa, niin meni pelikaani turbiinista läpi, joo. Se on ihan sairaan. Nyt ei siinä vielä katso mitään, se rupesi, nyt rupesi tulla niitä laspalmassa lunta. Niin on, mä tiedän, se on harvinainen ilmiö. Se on sellainen inversio. No et sinä tiedä sinne mitään. Se on näitä meteorologisia hommia. Niin on. No en ole juonut mitään, enkä juo. Kyllä sä tiedät, mä oon lentäjä. Ai ääni on outo. No ai on, mulla käsitys luurin edes, sorry. No se menee ainakin viikko varmaan, koska se tilataan se... Se tulee se turbiini Amerikasta, joo. Joo. No mistä, en minä oo mikään jumala, että mitä säitä pystyy hallitsemaan. Mä oon lentäjä. Niin on. No niin onkin ryypännyt, mitä sitten? Laittaa sinne ryypää, koneet hajoaa, lunta sataa. Säätänä. Haista itte. Aivan säätänä.